Moi! Mä ajattelin nyt piirtää Pikachun. Ja mä nyt piirrän sen Pikachun. Aloitin sen sillä, että hahmottelen Pikachua. Ja sellaista. Mä aioin tehdä sellaisen Pikachun, jolla on lippis. Se meni pieleen. Niin, että mä en halunnut sittenkään tehdä sitä. Mut nyt kun mä ajattelin eka, että mä tarvitsen paremman Pikachun, niin mä aloin tekemään tätä Pikachua. Aihe on se, että mä yritän vähän däppäävän Pikachun tehdä. Tai sellaista. Mä en oo ihan vielä miettinyt tarkkaan, mut se ehkä tulee däppäävä Pikachu. Noin. Ja mä aion siis tehdä sen Pikachun silleen, että sit tulee sellainen oho tai jotain. Niin. Sitten mä olin, että ton mä aion tolleen tehdä, että se ehkä däppää tai sellaista. On sille, että lol. Niin. Joo. Ja mä nyt kerron vaan, että jos tykkäsitte videosta, painakaa sitten tykkäysnappia. Ja jos te tykkäätte mun monista videoista, tilatkaa kanava. Mä ootan uutta tilaajaa. Niin kun nyt mulla on vaan 4 tilaajaa. Ja sillään. Tää ei kauheasti näytä Pikachulta mun mielestä. Ei näytäkään. Pienet sormet. Vähän pienet sormet kyllä sillä Pikachulla. 1, 2. Näin. Ja nyt kun mä oon piirtänyt tän, nyt mä aloitan värittää
tai sellaista. Niin. Ja sit kun mä oon tehnyt tän, niin sit mä vielä puhun tän. Noin. Ja toihan sehän niinku tekee sellaista liikettä tai sellaista. Noin. Sitten me aletaan värittää tää Pikachu. Joka tietty mä alan tekee täällä ruskealla. Ja sit mä niinku tein sen mukana. Muihan piti vahvistaa sen. Jos teillä on joku tussi tai sellainen, niin vahvistakaa sillä kuulakärppynällä. No voittehan te kuulakärppynällä kyllä, mutta tää on kätevämpi toi tussi. Koska se on niinku tolleen helpompi kuin tää, kun kuulakärppynästähän voi loppua se väri. Mut jos te haluatte, niin te voitte käyttää siis kuulakärppynää. Ei kukaan niinku estä teitä, että te ette sais käyttää. Mä vaan sanon, että kannattaa käyttää tussia. Niin et ei tarvitse niinku, että jos ei taas oo tussia eikä kuulakärkikynää, niin jos on joku täytekynä, niin tai jos on oikein terävä kynä, niin sit voi käyttää. Tai jos on jotain ideoita, että tekee jokin sen lahjan tai jonkun, niin sitten silleen niin, että on vaan niin, kun Pikachumainen vähän on Pikachumainen, mielestä ei ole yhtään Pikachumainen. Ja siinä se tuli. Mulla oli vähän liian pieni korva. Mä ois pitänyt pitää sitä, mutta en mä ollut huomannut. Mä pidensin sitä. Pidentäminen ei onnistunut hyvin. Kuitenkin tuli korva. Tollainen korva. Ja sit mä jatkan. Toi on, se jäi niinku vielä pieneksi. Se korva jäi vielä pieneksi. Mut ihan sama.
kannattaa eka tehdä sitten lyijärillä, koska jos tulee jotain virheitä, niin kuulakärkkinällä tai tussilla, niin sitten